Tervehdys ja tervetuloa nokivasara.com blogin YouTube-kanavalle. Vaikka nokivasara.com on pääsääntöisesti junakuvia ja junavideoita matkan varrella, perehdytään matkan varrella myös kaikenlaiseen tekniikkaan, joka helpottaa rautatieharrastajan elämää. Tänään käydään nopeasti läpi Zyxelin NSA 310 verkkokiintolevyasema ja sen keskeiset ominaisuudet. Kuvassa on Zyxel NSA 310. Sen hinta oli hankintahetkellä noin 60 €. Pakkauksen sisältö: Zyxel NSA 310, RJ45 kaapeli, verkkovirtalähde, ohjekirjasia ja apuohjelma CD. Lähdetään tutustumaan Zyxelin ominaisuuksiin. Ja ensimmäisenä katsotaan aivan pikaisesti, mitä apuohjelmia tämän Zyxelin mukana tuli. Zyxelin mukana toimitetaan muutamia varsin hyödyllisen oloisia apuohjelmia, joita ei kuitenkaan käytännössä välttämättä tarvita. Tämä on Zyxelin hallintaohjelmisto, jolla pystytään esimerkiksi kopioimaan mediatiedostoja verkkokiintolevyasemalle. Tämä Z-Pilot lupaa lajitella kaikki tiedostot niille kuuluviin kansioihin, oli sitten kyseessä valokuvia, videoita tai musiikkia. Ja kun taas tuo NAS-Seeker on tarkoitettu verkkokiintolevyn löytämiseen lähiverkossa, jos tuo verkkokiintolevy on DHCP-osoitteen takana, kuten tässä tapauksessa. Käytännössä näitä apuohjelmia ei tarvita, kun asetukset on tehty. Verkkokiintolevyn hallinnointi on helpointa melkein FTP-ohjelmistolla, ja itse asiassa tätä NAS-Seekeria ei edes tarvita, koska verkkokiintolevy löydetään lähiverkosta tuolla ARP-A-komennolla, kunhan on otettu ylös verkkokiintolevyn MAC-osoite. Tässä nähdään, että se on osoitteissa 0.23. Lähdetään tämän jälkeen katsomaan, miltä näyttää Zyxelin hallintakäyttöliittymä selaimesta, ja katsotaan myös kuvanäytteitä rautatieaista materiaalia tuosta verkkokiintolevyn toiminnasta. Tässä on Zyxelin selainkäyttöinen asetusohjelmisto. Täällä voidaan muun muassa hallinnoida järjestelmän nimeä, palvelimen nimeä, aika-asetuksia. Asetustiedostot kertovat myös perustietoja laitteen kiintolevyn tilasta. Verkkoasetuksia voi määritellä. Tässä tapauksessa ollaan DHCP:n takana. Zyxelissä on myös joitakin sisäänrakennettuja ohjelmistoja, jotka helpottavat käyttöä. Lähes kaikissa NAS-asemissa on jonkinlainen FTP-ohjelmisto, niin myös Zyxelissä. Mediapalvelin, jolla pystytään katsomaan kuvia, valokuvia ja kuuntelemaan musiikkia, perustuu tuon Twonk Media-serveriin, joka on hieman riisuttu versio tästä Twonkista. Se ei taida osata esimerkiksi tiedostojen transkoodaamista toiseen muotoon, vaan luottaa siihen, että käytettävissä oleva ohjelmisto tai laite ymmärtää sen mediatiedoston muotoa. iTunesin käyttäjille on iTunes-palvelinohjelmisto, sitä ei ole otettu käyttöön. Laitteessa myös vertaisverkko asiakasohjelmisto, jolla pystytään lataamaan tiedostoja internetistä. 60 € laitteelle mielenkiintoinen piirre on tämä Internet-palvelinohjelmisto, joka perustuu avoimen lähdekoodin Apache-ohjelmistoon. Tässä nähdään, että tuo public-kansio on jaettu sillä tavalla, että sinne tallennetaan niitä tietoja, joita halutaan näyttää julkisesti joko lähiverkossa tai internetissä.
Broadcastingin avulla voitaisiin ladata muun muassa podcastia tai videotiedostoja RSS-syötteiden avulla. Tähän ei ole perehdytty kovinkaan paljon, mutta se kulkee nimellä broadcasting. Laitteessa on myös tulostinpalvelin. Tämän vuoksi laitteessa on 2 USB-paikkaa. Näistä toiseen voisi liittää USB-pohjaisen tulostimen ja jakaa sen lähiverkossa. Laitteen etulevyssä on 1 USB-paikka. Sen avulla voidaan helposti kopioida tikun sisältö tai muistikortin sisältö tuonne NAS-palvelimelle. Nykyisissä NAS-palvelimissa on mielenkiintoisia lisäominaisuuksia, laajennuksia, ja Zyxelinkin pystyisi lataamaan ja asentamaan erilaisia ohjelmistolaajennuksia, jotka liittyvät esimerkiksi laitteiden varmuuskopiointiin, valokuvien esittämiseen galleriassa. Tällaisen pystytään asentamaan, Zyxelin pystytään asentamaan myös PHP ja MySQL palikat, joiden avulla pystytään ajamaan niiden vaatimia skriptejä. Tuo podcast on tarkoitettu NAS-palvelimen sisällön tutkimiseen mobiililaitteella, esimerkiksi iPadilla. Mutta toki tänne voidaan laittaa monenlaisia muitakin. WordPressillä voitaisiin ryhtyä blokkaamaan, mutta kuka haluaa altistaa internetille WordPress-pohjaisen kotipalvelimen, se vaatisi aika paljon rohkeutta. Zyxelillä pystyy myös lataamaan Flickr- ja YouTube-palveluihin materiaalia, mutta toki Zyxeliltä pystyy lataamaan myös ulkoiselle FTP-palvelimelle materiaalia. Dropbox-palvelua tiedostojen jakoon ei ole otettu käyttöön. Ja Apple-käyttäjille on tämä Time Machine-ominaisuus, joka on tarkoitettu Apple-tietokoneiden varmuuskopiointiin. Käyttäjien hallinnointi on varsin helppoa. Myös käyttäjäryhmiä pystyy tekemään ja levyjakoja. Ja tällä ylläpito-osialla pystytään esimerkiksi säätelemään laitteen virankulutusta, vaikka se aktiivitilassakin vie alle 11 wattia sähköä. Ja laitteiston ohella sen pystyy myös hallitusti sammuttamaan. Tässä oli Zyxelin selainpohjainen asetusohjelmisto. Lähdetään tämän jälkeen katsomaan, miten Zyxel näyttää mediatiedostoja. Nykyisiä NAS-asemia pystytään käyttämään hyvin paljon muuhunkin kuin pelkästään tietojen varmuuskopioimiseen. Siksi esimerkiksi Zyxelillä voidaan katsoa videotiedostoja, kuvatiedostoja ja kuunnella musiikkia. Tässä on Zyxelin verkkopohjainen sovellus, jolla pystytään katsomaan myös asennettavia paketteja, sovelluspaketteja, laajennuksia. Selainpohjaisesti pystyy myös katsomaan tuota Zyxelin sisältöä. Tässä nähdään, että kansiorakenne on rakennettu musiikin, kuvien ja videoiden varaan. Näitä pystytään hallinnoimaan parhaiten FTP-asiakasohjelmistolla. Nämä kansiot liittyvät laitteen DLNA-ominaisuuteen, eli periaatteessa laitteessa olevia kuvia, videoita ja musiikkia pystytään tarkastelemaan DLNA-yhteensopivan laitteen tai ohjelmiston avulla. Tämän lisäksi laitteella pystytään katsomaan videoita. Tämähän perustui sinne Twonky Media-serveriin. Ja tässä nähdään, että kaikki toistettavat tiedostot näkyvät selainpohjaisessa käyttöliittymässä. Ja tässä on esimerkinomaisesti yksi videotiedosto, jonka voimme katsoa. Zyxelin mukana tulee selainpohjainen videoiden toisto-ohjelma, joka perustuu kylläkin paljolti
VLC-videosoitto-ohjelmiston selainlaajennukseen. Katsotaan miltä se näyttää. Tässä on yksi viimeisistä Hakkilan teollisuusalueelle tulleista vakituista tavarajunista joskus heinäkuussa 2009. Kuvan nykiminen ei johtunut sykselistä, vaan se johtuu siitä, että käytettävissä oleva tietokone, jolla tätä kuvausprojektia tehdään, on kovin hentoinen ja se ei jaksanut kunnolla pyörittää tuota. Videoiden lisäksi laitteella pystytään myös katsomaan valokuvia. Ja esimerkinomaisesti olen kopioinut tänne 3 kansiollista kuvia, perinteisiä skannauksia, kohtuullisen kokoisia JPEG-kuvia ja sitten edellisen projektin pohjalta ylijääneitä valokuvia, joilla testattiin aikoinaan tuon alhaalla olevan Philipsin Blu-ray-soittimen kykyä toistaa erilaisia kuvia. Tässä on poikkeuksellisen suuria kuvia, alkaen tuolta 1 megatavusta aina tuonne 6 ja 7,5 megatavuun. Tämän lisäksi täällä on muutamia PNG-kuvia ja TIFF-kuvia. Ja tässä nähdään, että ei tämä näytä aivan hyvin näyttävän noita PNG-kuvia, tämä Zyxel. Joskin tämän koko taitaa olla lähes 40 megatavua. Kuvia pystyy katsomaan esimerkiksi yksitellen. Tässä on kuva rautatieharrastajien matkalta tuonne Sörensten satamaradalle. Kuvia pystytään katsomaan siis tällainen yksitellen. Mutta kuvia pystytään katsomaan myös diashowna. Kun käynnistetään tämä diashow, niin kuvia voi katsoa ilman, että käyttää näitä painikkeita. Tässä taitaa olla SM5-junan esittelytilaisuus Hakkilan ratapihaa. Tämä on liian suuri kuva. Siinä on Pasilan ratapihaa, lumimyrsky Malmin asemalla, otettu kuva Kruselinsillan työmaata. Siinä on Hakkilaa, auringonlasku Tampereella. Siinä on Sörnäisten satama-aluetta. Tämä on mielenkiintoinen ominaisuus. Saammeko tuon?
Ja samalla tavalla voidaan toistaa kuvia mistä tahansa kansiosta. Siinä on Tapanilan teollisuusrata vuonna 2001, Sörnäisten satamarata Hanasaaren raiteita. Ja tässä on mustavalkoisia kuvia, jotka on aikoinaan otettu tuolla Ilmalan varikolla. Laskumäkeä. Ja niin edelleen. Käydään vielä katsomassa nopeasti, miltä näyttää tuo musiikin kuuntelusovellus, joka on siis verkkopohjainen. Sykselillä voi kuunnella musiikkia tällä selainpohjaisella sovelluksella. Tämä näyttäisi kertovan, että selainlaajennus eli VLC-plugin ei ole ajan tasalla, mutta tästä meidän ei tarvitse välittää. Syksel ei näytä ymmärtävän M3U-soittolistojen päälle, mutta musiikkikuuntelu toki onnistuu tällä sovelluksella. Ja samalla näkee tietoa myös toistettavana olevasta kappaleesta. Tämän jälkeen käydään katsomassa vielä, miltä näyttää tuo internetpalvelin, joka on rakennettu siis tuon Apache-sovelluksen varaan. Katsotaan, onko täällä se jo valmiina. Kyllähän se näyttää olevan. Sykselissä on avoimen lähdekoodin Apacheen perustuva internetpalvelin ominaisuus. Ja tässä nähdään, että internetpalvelimen tavoin kaikki tiedostot näytetään tällaisena tiedosto- tai hakemistopuuna. Tätä Apachea voidaan käyttää internetpalvelimen lisäksi myös tiedostojen striimaamiseen, eli virtauttamiseen kodin tietokoneisiin tai myös niitä tukeviin tablet-tietokoneisiin. Tässä nähdään kaksi esimerkkitiedostoa. Otetaan tästä tuo Matroska-tiedosto, joka on tuolle kopioitu esimerkinomaisesti. Sitä voidaan toistaa kaikissa Matroska-tiedostoja tukevissa soitto-ohjelmissa. Tässä tapauksessa otetaan tuo Media Player Classic vaikka. Tämä video on kuvattu Norrköpingissä vuonna 2012. Tavarajuna on lähdössä tuolta Norrköpingin ratapihalta kohti Tukholmaa.
tiedostojen toistaminen onnistuu myös muilla kodin multimediaohjelmistoilla ja perehdytään nopeasti vielä Zyxelin niin sanottuihin DLNA-ominaisuuksiin. Zyxel on DLNA-yhteensopiva laite. Tämä tarkoittaa sitä, että videon alussa näytetyt kansiot, musiikki, videot ja kuvat, ne on tarkasteltavissa yhteensopivilla asiakasohjelmistoilla. Ja tässä nähdään, että Zyxel kykenee lukemaan verkkokiintolevyn sisältöä, musiikkia. Mehän kuuntelimme alussa tätä musiikkia. Me katsoimme myös alussa kuvanäytteen, videonäytteen Hakkilan saapuvasta junasta, mutta samalla tavalla pystytään katsomaan myös valokuvia ja Windows Media Player osaa näyttää näitä kuvia tällaisena kuvaesityksenä aivan samalla tavalla kuin tuo Zyxelin verkkopohjainen sovellus. Me voimme katsoa tässä esimerkinomaisesti näitä kuvia. Siinä on Hakkilan ratapihaa. Ei ole auringonlasku, vaan yöttömän yön aurinkoa Lapissa. Alapihaa. Junakuvia Vaasasta. Siinä on tuo Tapanmäen teollisuusrata ja ratanosturin tällainen työvaunu. Ehkäpä me voidaan katsoa hieman näitä, koska rautatieharrastajia ollaan. Oletettavasti vempukuvat miellyttävät useimpia rautatieharrastajia. Tässä on nykyisin autojuna-asema. Laskumäki-toimintaa joskus vuonna 2007. Yläpihaa. Tavarajunaa kootaan tuolla yläpihalla. SM-lähijunia ilmalla varikolla. Vempu TV16 tuolla Hakkilassa. Viimeisiä säännöllisiä junia Sompasaareen. Lähellä KPS-rakennusta ja Sompasaaren satama-aluetta. Englantilaiskallio. S10 ja satamarataa. Anasaaren raiteita. Verkkokadun liikerakennuksia. Nämä tunnetaan Sörnäisten asemakaavan jonkinlaisessa selonteossa kaupparakennuksena. Verkkokatua. Tuossa oli ennen Tukon liikerakennus. Tässä ollaan Verkkokadun päässä. Kuvaajan alla oli tuossa muuten entinen Verkkosaari, joka on nykyisin Täyttömaan alla. Tällaisia tunnelmakuvia otettiin tuossa tammikuussa 2013.
Nykyisin siellä on paljon tällaista hylättyä materiaalia, kuten ajoneuvoja, tietokone, elektroniikkaromua ja muuta. Ehkä tämä riitti tämän DLNA-toiminnan selventämiseen. Tähän voidaan käyttää tällaisen tietokoneohjelmiston asemesta myös DLNA-toimintoa tukevia laitteita. Olivat ne sitten tällaisia taulutelevisioita tai Blu-ray-soittimia. Ja tämän jälkeen perehdytään vielä, miltä näyttää tuo Zyxelin selainpohjainen käyttöliittymä ja nimenomaan web-serveri, internetpalvelin ja tiedostojen striimaaminen tablet-tietokoneille tuon Apachen avulla. Zyxelissä on Apacheen perustuva internetpalvelinohjelmisto. Sen avulla tuettujen tiedostojen striimaaminen, virtauttaminen onnistuu myös mobiililaitteisiin. Tässä on Ainol Novo 7 Tornados, edullinen kiinalainen tablet-tietokone, ja kuten nähdään, se näyttää samalla tavalla kuin tuo kodin toinen tietokone tämän palvelimen sisällön, ja periaatteessa tiedostojen striimaaminen onnistuu hyvin tähän Android-pohjaiseen laitteeseen. Kuva ei näytä erityisen sujuvalta, mutta se on Ainolin heikon Wifin tulosta. Se ei ole kuitenkaan tämän Zyxelin ominaisuus. Nähdään, että videotiedosto nykii varsin voimakkaasti, mutta periaatteessa toisto onnistuu kuitenkin mobiililaitteisiinkin. Tämä on Lumialla kuvattu video, joka on esimerkinomaisesti kopioitu tuonne Zyxeliin. Ehkä tämä riittää. Esimerkkinä tästä striimaamisesta. Tämä Ainol on muuten varsin hyvä tablet-tietokone. Se oli pitkän aikaa pois käyttämättömänä, koska sen sisäinen muisti katosi. Tämä on kuulemma tyypillinen ominaisuus Android-pohjaisille laitteille, erityisesti edullisille kiinalaisille, mutta laite saatiin kuin saatiinkin herätettyä henkiin tekemällä siihen ohjelmistopäivitys ja tekemällä muutaman kerran niin sanottuja factory-resettejä. Katsotaan vielä, miltä videot näyttävät iPadin silmin. Videoiden toisto onnistuu samalla tavalla myös iPadilla. Kuten nähdään, MP4-tiedostojen striimaaminen onnistuu varsin hyvin tuolle iPadille. Eikä tarvita siis mitään erityisiä lisäohjelmistoja, podcasting-klienttia tai mitään, vaan tiedostojen striimaaminen onnistuu helposti, kunhan kyseessä on tuettu iPadin tukema tiedostomuoto. Tässä tapauksessa MP4-tiedosto, joka on kuvattu Lumialla tuolla Malmin asemalla. Siinä oli lyhyt katsaus Zyxelin ominaisuuksiin. Hyvää kevään jatkoa täältä nokivasara.comista.